way to go, way to go, way to go, yeah yeah. Savon poika. Opetuskieli Savo, mutta koeta ymmärtää. Savon poika. Syksy rupeaa tulemaan, tai tässä talvi, ja renkat pitäisi vaihtaa. Nyt Savon poika mietti tässä, että mitä fysiikkaa tähän liittyy, niin meillä on momenttiavain, ja me saadaan tällä tiettyä momenttia, mutta me halutaan tietää, että miten kovaa tai millä voimalla sitä pitää painaa. Eli liitetään renkaanvaihto nyt sillä tavalla fysiikkaan, että vaihdetaan yksi rengas, teidän kanssa minä vaihdan loput sitten yksi. Mutta lasketaan, että millä voimalla pitää momenttiavainta vääntää, että saadaan momentti. Tässä on nyt asetettuna 120 Nm. Niin mittaillaan tai vaihdetaan rengas ja laskeskellaan sitten se voima lopuksi. Lähdetään hommaamaan ja antakaanko Savon poika opettaa. Nyt meillä on momenttiavain tässä kädessä, vähän jatkovarttia, 17 mm hyylysiä. Otetaan vaikka tämä pultti täältä. Ja nyt lasketaan siis, että kun minä painan kädellä tätä avainta alaspäin, niin jonkun voimanhan minä siihen kohdistan sillä. Ja nyt tähän momenttiavaimeen on asetettu 120 Nm momentiksi, eli se laittaa tuon pultin siihen kireyteen. Ja me halutaan tietää tosiaankin, että mitä minä painan, niin lähdetään katsomaan. Ja momenttiavainhan toimii sillä tavalla, että kun minä painan, päädyn siihen 120 Nm momenttiin, niin silloin tämä naksahtaa ja siitä loppuu veto. Noin, nyt se on 120 Nm. Ja tuo äskeinen voima, millä minä painoin, niin halutaan laskea. Lähdetään laskemaan se seuraavaksi. Ruvetaan laskuja laskemaan. Meillä on nyt ensinnäkin tässä tämä meidän momenttiavain. Mitä laskujen laskemiseen tarvitaan? Me tarvitaan tietää täältä kiertoakselin pisteestä, olkoon se piste A, siihen kohtaan, mistä pidettiin kiinni tämän voimanvarren pituus R. Momenttia kun lasketaan, niin meidän täytyy huomioida se, että meidän laskuissa täytyy huomioida se kohtisuora voiman komponentti tämän voiman varren kanssa. Meidän laskussa se nyt tarkoittaa sitä, jos katsotaan tästä videota. Tässä meillä on joku kulma, ennen kuin minä lähden tuota painamaan tästä. Nyt oikeastaan varmaan alkaa vähän myöhemmin tuo. Tuossa sitä ainakin painetta. Niin tämä kulma täällä merkkaa sen, se ei ihan kohtisuorassa painetta. Vähän pitäisi olla vielä paremmin, niin silloin se olisi kohtisuorassa. Eli siinä on joku tietty kulma meillä. Eli meidän täytyy se huomioida. Piirretään tilanteesta havainnollistava kuva vielä. Eli piirretään kuva. Nämä on hyvä aina laittaa, kun tehdään laskutehtäviä, tai ei ole hyvä vaan välttämätön laittaa nuo tekstit esiin. Mä piirrän tämän samoin päin kuin tuossa meillä se oli, ja täältä tulee voima noin. Annetaan voimalle nimi. Meidän täytyy jakaa tämä voimakomponentteihin, mistä me se tiedetään, niin me tiedetään se siitä, että siellä oli se kulma mukana. Aina kun meillä on joku kulma voimassa tai varressa, niin silloin meidän täytyy jakaa komponentteihin. Sittenpä kulma, mikä me halutaan, niin sehän on periaatteessa tämä kulma tässä. Eli jos mä piirrän niin tuon. Me joudutaan nyt se arvioimaan, olisiko se, sanotaan, että 20 astetta voisi olla aika likellä tässä, mikä muodostus tähän väliin tuo kulma. Merkataan 20, ei saa ainakaan hirveästi metsämme. Tarkoittaa sitä, että tämä kulma alfa olisi myös se 20, eli jos merkkaan tuohon alfa on 20 astetta. Sittenhän me lasketaan se momentti. Eli seuraavaksi kun tehtävä jatkuu, niin lasketaan momentti. Momentti lasketaan, kun meillä on kiertoakselin piste A täällä, niin sen suhteen kirjataan M-alaindeksi A. Voiman kohtisuorakomponentti kertaa tuo säde. Mikä meillä nyt on voiman kohtisuorakomponentti? Tuonne unohtuu näppärästi nimeet, annetaan tuolle FY ja tuolle FX. Ja suunta sopimus vaikkapa. Eihän meidän noin sitä kannata valita. Meidän kannattaa valita se. Näin. Tuo X on positiivinen suunta, tuo Y positiivinen suunta.
Ja se on suurimmassa mitä tuo voi näyttää. No jos tämä on voiman kohtisuorakomponentti, me halutaan se tänne, eli tuo pitäisi olla FY. Selvitetään siis tuo voiman kohtisuorakomponentti. Ja tämä ylempi teksti voisi olla ehkä järkevämmänkin, että momentti saadaan. Momentti saadaan laskettua tällä kyseisellä kaavalla ja sitten selvitetään voiman kohtisuorakomponentti laskua varten. Esimerkiksi näin. Tsekataan vähän tätä kuvaa nyt lähemmin. Jos tuo on alfa, me tiedetään kulmasta viereinen ja viereinen katetti ja sitten hypotenuusa, koska tähän muodostuu suorakulmainen kolmio. Niin silloinhan, jos siinä on se viereinen ja hypotenuusa, se tarkoittaa, että meillä on silloin kosiini. Eli kosiini alfa on yhtä kuin se viereinen jaettuna sillä hypotenuusilla. Ja ratkaistaan täältä FY, koska se on se kohtisuorakomponentti, niin kuin tuossa sanoit, että selvitetään se voiman kohtisuorakomponentti. Tarkoittaa sitä, että F kerrotaan toiselle puolelle, saadaan F kerrottaa kosiini alfa. Nythän meillä on tilanne, että me voidaan sijoittaa tämä FY tänne voiman kohtisuorakomponentin kohdalle. Eli yhdistetään, mitä me laitettaisiin, lasketaan voima F momentin, eli tämä ylemmän kaavan sekä voiman kohti suoran komponentin esitysmuodon avulla. Vähän omituisia tekstejä, mutta ne nyt tulee tästä lennosta työkirjoitettu sitten paremmin. Sehän tarkoittaa konkreettisesti sitä, että minä lähden kirjoittamaan tätä ihan samalla tavalla, miten tuo tuolla ylhäällä on. MA, no F kohtisuorakomponentti on nyt se FY, eli siihen tulee tuo F kertaa kosiini alfa kertaa säde. Ja me halutaan se voima F laskee, niin ratkaistaan sieltä se F. Tarkoittaa sitä, että jaetaan kosiini alfa kertaa R:llä puolittain, jolloin meidän momenttisen pisteen A-suhteen täytyy jakaa kosiini alfa kertaa R. Tässä vaiheessa me ollaan suurin piirtein saatu jo homma pakettiin. Täytyy vaan Anspireen työntää mitataan tuo R, kun se unohtui tässä mitata, mutta hetken päästä Anspiressä. Voimavarsi on mitattu. R on 38 senttimetriä. Ja nyt kun me lasketaan tuo voima F, niin F on yhtä kuin laitetaan tuolta tuo murtolukuesitysmuoto. Nyt minä en tässä laita enää uudestaan tätä, minä sijoitan tuon Anspiria tähän laskuun, mutta aina ennen kuin lasketaan tai sijoitetaan lukuja, niin täytyisi kylläkin sitten kirjoitella ihan loppuun asti kaikki. 120 newton metriä oli se meidän momentti, eli newtoni kertaa metri. Ja sitten täällä oli alapuolella se kosiini. Ja mikäs asteluku me päätettiin? 20 kyselyä. 30. 20 astetta. Siihen 20 ja kerrotaan se sillä voimavarrella, niin se on tuo 38 senttimetriä. Mä voin Anspiressä ihan tällä tavalla pelitellä nyt yksiköiden kanssa. Ei ole pakko muuttaa metriksi. Hyvähän se aina varmastikin on. Menee ainakin varmasti ohi. Nyt sitten katsottavilla alhaalta asteena on. Painetaan Enteri.
Ja nyt se antaa meille voimaksi tuommoisen 336 newtonia. Pyöristetään siihen. 336. Ja tännehän minä nämä sijoitukset kirjoittelen. Eli 120 newtonmetriä jaettuna kosiini 20 astetta kertaa. Nyt minä laitan tähän 0,38 metriä, niin näyttää hyvältä. Ja kerkesin unohtaa sen 336. Nyt 336 newtonin voimalla tarkoittaa sitä, että jos tämän kiloiksi haluaa muuttaa jaetaan 10, niin noin 34 kiloa kun laittaa paino, niin oltaisiin tuohon momenttiin saatu. Ei siis hyvinkään jykevästi tarvii niitä mutteriluota painella tai pultteja kiinni. Muistakkee se, kun niitä renkaita vaihdettiin. Mä en ole kiirtynyt noista alumiinivanteista. Olisi Merisun vanteet ollut pilalla samaan. Semmoinen lasku se oli. Ja video oli tarkoitus tulla noin 2 viikkoa aiemmin, mutta on joutunut vähän tekemään arrangementtia näiden aikataulutusten kanssa, niin se tuli vastaan nyt. Mutta tuli vähän ulos kuitenkin. Ensi videosta en osaa sanoa, milloin se tulloo. Mahdollisesti nopeammin kuin myöhäisemmin tällä kertaa. Ja voi olla, että aihe pysyy tämän parissa suurin piirtein, ehkä paineita voi ajatella tai muuta. Mutta näilläpä puhelee laskulla. Antaköhän kun Savon poika lopettaa. Mihin me olla menossa, koetapa ymmärtää. Mikäpä se lumi uko aivoissa pessi. No bisnekset mielessä, mutta räpätään nyt ensin. On se helppo tehdä sitä mitä osso. Katso loput YouTubesta, se on siinä sorono. Savon poika näyttää miten piirrän käyrän myyntiluista. Selko Suomeen varttitunti, ei se paljon päätä purista. Mutta nyt on tosi paikka eessä. Fiitti alkaa huvata onneksi SP Opella pikku ketiosi. Anna se roopaa taas. Savon poika.